Tervetuloa Hannulan ohjelmaan. Tällä kertaa katsomme, miten pölyt lähtevät, miten lapset saavat uuden työn. Tällä lailla näin sievästi ottaan. Niin lähtee kyllä varmasti. Kaikki. Näin. Jumalauta. Näin lähtee. Seintä otetaan. Seintä lähtee. Joka paikka lähtee. Kokeillaan testiin tää kanssa. Ai ei. Tehdään on virkittävää enää. Ja näin lattiasta tulee miellyttävän puhdas ja mukavampi olla talossa. Näin on. Hyvä. Aivan. Aivan. Sieltä tuolialta. Ja niin kuin huomaatte, niin imurissa on tällainen mekanismi, eli me pääsemme lahtaisiin paikkoihin. Ja näin. Oi oi! No niin, ja se on siinä. Tällä kertaa ensi kerralla paneudumme hieman noihin naisasioihin.